Se on moro taas. Me jatketaan nyt tämän moottorin pakkaamisen kanssa. Tämähän jäi vähän kesken viime jaksossa, kuten varmaan huomasitte. Jos ette huomannut, käykää katsomassa se edellinen jakso, että me ollaan päästy tähän vaiheeseen. Meillä ei ole mitään muuta kuin me pakataan tää vaan kiinni, mutta tässähän jäi siitä, että nämä hammasrattaat ei osunut kohdikkain, nämä ensi- ja toisioakselit. Eli rattaiden kohdistus oli huono. Ja sitä jäätiin ihmettelee, että miksi näin. No, mä oon nyt tässä tutkinut asiaa ja tässä taitaa olla nyt ratkaisu ja nyt me lyödään sitten tää kasaan. No ihan ensiksi. Opin tässä kantapään kautta ja myönnän virheeni. Tässä on todella terävät reunat tässä akselissa. Ja kun sä painat sitä tuolta laakerin läpi, niin saattaa käydä näin. Eli mä revin sen tuolla akselin terävällä osalla, niin näköjään sen Stefan siitä rikki. No, ei se nyt ole ongelma. Toi maksaa, mitä se oli, 2 euroa jotain, toi Stefa. Ja tämähän on tästä nyppästävissä vaan pois. Vaikka mä tän kasaan, niin myöhemminkin. Et ei se nyt ole ongelma, mutta en tiedä, olisiko nämä parempi nämä Stefat laittaa paikalleen. Oikeastaan otetaan toi helvettiin tuolta. Niin laittaa nämä Stefat paikalleen vasta sen jälkeen, kun täältä on ensiksi lyöty nämä akselit. Nämä muut ei ole niin herkkiä. Täällä ei ole niin teräviä reunoja, mutta tässä on niin terävät reunat, että se tulee vähänkään vinossa, niin ne käy näin. Siitähän lähti tommonen palanen, eli siis se on ihan oikeasti. Ei tuu pitämään. Se saa nyt olla siinä mokappina ja ei anneta sen haitata elämää. Joo, se mikä tässä oli, kiitos jälleen Solifer-ryhmälle. Näissä on vähän erilaisia kokoonpanoja. Eli ne mun mielestä näissäkin on. Tässä on aika tämmöiset ohuet peltilipareet, nämä jousen kupit. Ja tämä aiheuttaa herkästi sen, että jos ei se mene kunnolla paikalleen, niin saattaa käydä niin, että tuo jousen pää linksahtaa tuonne väliin. Ja sehän estää tuota painumasta, kun se jää tuohon laakeriin kiinni. Niin tässä oli käynyt. Toisena kovasti keskusteltiin siitä, että kuuluuko siihen tällaista prikkaa. Osassa ilmeisesti ei. Ja silti nämä istuu keskenään täysin tasaan. Tämä ei varsinaisesti ole simmilevy, mutta tämä ajaa nyt tässä simmilevyn asemaa. Ja tässä oli sellainen. Tuosta näkyy vähän jälkiäkin, että siinä on ollut jälkiä siitä, että se on ollut laakeria vasta. Mutta joo, jos mä jätän tämän pois, niin tämä istuu liian alas. Ja mä en saa näitä alemmas enää, jolloin tää on pakko kasata tässä moodissa, kun periaatteessa tää kaiketi oli. Eli että täällä on tää, kutsutaan tätä nyt sit shimmilevyksi, vaikka tää on prikka. Sinne shimmi takas. Nyt se on pohjassa. Ja nyt kun me laitetaan tää toinen hammasratastus, niin ne ei istu yhtään. Eli se on vieläkin väärin. Eli tässä kuvassa nyt näkyy se, mitä siinä kävi. Eli toi jousenpää meni tonne laakerin ja prikan väliin, jolloin tää prikka ei pääse nousee ylöspäin ja se jää tuohon väliin. Eli kun laittaa paikalleen, niin on oltava tarkkana. 3 hours later. Noin. Nyt se on oikein. Ja nyt kun me katsotaan myös että miten noi kohdistuu toisiinsa, niin se on just niin kuin pitää. Eli siihen me ollaan tyytyväisiä nyt. Mä otan ton hetkeksi pois, mä laitan tonne simmin. Meillä on tässä ne alkuperäiset 3 simmiä. Ja täällä meillä on 1 simmi. Ja nyt me laitetaan kansi kiinni ja katsotaan se kokonaisvälys.
Nythän me haetaan sitä niin sanottua poikittaisvälystä, eli sitä, kuinka paljon tämä mahtuu liikkumaan kansi kiinni tiiviste paikallaan tuolla sisässä, nämä kaikki. Eli toleranssit on pienet. Mä sain nyt sellaisia lukuja, joku oli laittanut jopa 0,1 milliä kokonaisvälykseksi, mutta yleisesti 0,25, 0,35 ja 0,50 asti, niin mitataan tosta kohta tuommoisella rakotulkilla. Nyt me ollaan rasvattu täällä stefat. Meillä on yksi haitta, ja se on tää, että tää kampiakselin laakerihan tulee iskeytyä tähän pesään kiinni, jolloin meidän tekee vaikeaksi avata se uudestaan. Tässä vaiheessa tarkkasilmäisesti huomaa, että mä poistin sieltä kampiakselin. Ihan sen tekee, että se ei vastusta tässä, kun mä joudun tätä kantta monta kertaa laittaa kiinni ja takas. Nyt me avataan täältä meidän tiivistesarjasta. Me otetaan oikea tiiviste. Nämä on näköjään tämmöisiä 2-kerrostiivisteitä. Ja tästä ilmeisesti, tämä ei ole mulle tuttu, mutta tästä leikataan tämä sylinteri pois, se pitää tämän kasassa vaan. Täällä on kohdistustapit. Ja mä voin nyt tehdä niin, että mä siirrän tuon kohdistustapin tälle puolelle. Otetaan toinen käsi käyttöön. Jos on lähinnä se, ettei riko tuota tiivistettä, niin nyt me päästään tämä kokonaisvälys mittaamaan, että paljon tämä on. Toistaiseksi meillä on vielä aika iso välys. Eli tää liikkuu ihan merkittävästi tuolla. Tuolla voisi olla ehkä ihan järkevä välys. Eli jotta se vastaa todellisuutta, niin meidän täytyy lyödä tänne ihan pultit paikoilleen. Nyt kun meillä on kansi kiinni, niin nyt me voidaan alkaa katsoa, mikä meidän tämä sivuttaisvälys, eli kokonaisvälys on. Ja nyt me huomataan heti, että meillä menee tämän asteikon isoin välysmittari heittämällä sisään. Eli mä nyt arvioisin, että mä tarviin tohon 1 millin simmin lisää. Nämä akselit selkeästi ei ole muuttunut. Mittasin tosta, näissä oli ihan hyvä välys. Ei ole liian iso. Eli toi välyksen muutos on johduttava tuosta vitosrattaan lisäyksestä. Mä mittasin tuon vitosrattaan tuosta tasopinnasta aiemmin ja tää holkki on, se oli sen about millin verran paksumpi, kun se on tuossa paikallaan. Sehän menee vähän sinne sisään. Tää kokonaispaksuus on vielä enemmän isompi, mutta sitten kun se on tuossa paikallaan, niin se oli about millin luokkaa. Eli mä tarviin tähän nyt lisää simmejä ja siinä on noita ohuita simmejä, mä voin niitä poistaa, niin mä sen takia uskallan varmaan, että semmoista millistä sinne laittaa. Eli semmonen täytyy sit hommaa. Jaha, tekoälyaika. Siinä on hyvät ja huonot puolensa, mutta tämähän tuliko tilauksesta. Osoitus vaan siitä, että AI kuuntelee meitä koko aika. Hyvässä ja huonossa tässä tapauksessa siitä oli hyötyä. Sieltähän tipahti oletettavasti millin paksunen simmi. Palataan kohta, kun saadaan tämä vaihdeakseli simmattuun niin tämän seuraavan kanssa. No niin, nyt siellä on kampiakseli paikallaan, pyörii kivasti. Tiivistettä mä en ole vielä leikannut tosta pois, leikkaan kohta. Mutta nyt me tehdään viimeinen mittaus.
Eli tuossa on 025 nyt on viimeinen, mikä menee tonne väliin. Se menee just vielä. Ja mä jätän sen siihen. Se jää nyt 025 välyksellä ja tyydyn siihen. Tuossa on 20 välystä tuossa käynnistyspolkimessa, se on hyvä. Tässä vaihdepolkimessa snadisti liikaa, eli siinä on 50. Mä en muuta sitä, koska se on vaihdepoljin. Seuraavaksi me aletaan laittaa tuohon kytkinkelloon. Ja sehän tulee vain yhteen kohtaan, koska tuolla on toi kiila. Eli se menee vaan yhdessä asennossa. Tai täytyy nyt napauttaa, se on siinä. Ottaa siihen tiivisteeseen pikkasen kiinni. Mä vähän rasvaan tätä tiivistettä, niin ei rikota. Nyt se on pois. Ääni muuttuu. Sitten siihen tulee tää lukkosokka. Ja sitten siihen tulee tää ruotsalainen kierre. Jostain syystä tämmöisen ruotsalaisen kierteen laittaminen on aina yhtä vaikeaa. Nyt ennen kuin mä kiristän ton, niin mä laitan tonne nyt seuraavaksi männän paikalleen. Ja mä laitan sinne koko setin muutenkin. Niin mä saan pidettyä sit vastaan sillä työkalulla. Tuolla työkalulla niin pidettyä vastaan, kun mä kiristän tätä. Eli mäntä seuraavaksi. Me otetaan täältä, meillä on uusi männäntappi. Meillä on noin männäntapin lukkosokat, männän renkaat ja itse mäntä. Ihan ensimmäiseksi me laitetaan tietenkin sinne männän renkaat paikoilleen. Ja männän renkaat, nehän tulee aina tommosen tapin kohdalle. Niitä ei koskaan laiteta samaan kohtaan, siksi tuolla on tommoset tapit, johon se asettuu toi männän renkaan kolo, eli ne tulee näin päin. Sitten tästä männästä vielä sen verran, että täällähän on tämmönen nuoli. Joissain männissä on tämä nuoli, joissain ei. Nuoli laitetaan aina pakoaukkoa kohden. Pakoaukko tulee tässä tänne päin, koska nämä sylinteri tulee niin, tai siis sylinteri tulee niin, että eli sylinteri tulee niin päin, että pakoaukko osoittaa tänne päin. Eli mäntä tulee nuoli tästä tänne päin. Silloin syynsä vissiin silleen, että jos männän renkaat katkee, näillähän on hyvin paljon merkitystä myös sen takia noilla kohdistustapeilla, että mihin suuntaan se sitten niin ne osat lentää siitä männän renkaasta, jos näin sattuu käymään. Ei tuhota pataa. Joo, mä heitän tonne ensiksi nyt ihan sokan tonne pohjalle valmiiksi. Toiselle puolelle se tulee tänne uraan. Tässä muuten on ihan nyt vaan fun fact. Huomaan, että alkuperäiseen mäntään nähden, niin tässä on erona se, että tuolla on öljyreijät tuolla, jotka voitelee sitten sen koneen käydessä, niin ne tulee tuolta. Ne männän tappii varmaan paremmin kuin tuo alkuperäinen. Muutenhan tää on tämmöstä aika, miten tämmöstä nyt voisi kutsua kauniisti, China crap valualumiinia, onko edes alumiinia vai silumiinia. Eli mistään hifitako männästähän ei ole kyse. Mä oon aika paljon nähnyt noita autojen takokamoja ja billetkamoja ja kaikkea muutakin. Niin siihen nähdään tää on jotain ihan hirveetä, mutta se ajaa tehtävänsä siellä. Tää ei ole nyt kauhean järeä pata kuitenkaan. Täältä ei ole vedettävissä 1000 heppaa ulos.
Niin se on ihan hyvä. Ei kritisoida sitä sen enempää, se on ajaa asiansa. Sinne meni paikoilleen nyt. Tuo ensimmäinen sokka näkyy tuolla. Tämmöisellä muovilla on hyvä painaa se tonne, se naksahtaa sitten kun se osuu. Niin ei vaurioita tuota itse mäntää. Sitten me laitetaan männän renkaat seuraavaksi. Ja ne tulee nyt tietenkin niin päin, että toimissa on toi tappi, niin sinne tulee tuo avoin kohta. Ja se pitäisi saada about sille kohdalle. Ja nää nyt vaan painetaan, sehän pasahtaa tuohon ensimmäiseen koloon ensimmäisenä. Niin se on ihan fine. No. Eli noi katsotaan sitten, että kun laitetaan mäntä paikalle, että noi jäisi noin tappien kohdalle. Tuolla se on, tossa kohti. Eli meillä on männänrenkaat kiinni. Mä öljyyn ne vielä. Ja nyt me laitetaan mäntä paikalleen ja varmistetaan suunta. Eli nähdään tuolla, että tää tulee näin päin tää sylinteri, jolloin pakoaukko on tänne päin. Eli silloin männän nuoli tulee myös tänne päin. Eli se tulee tohon. Sitä ennen mä laitan tonne ton tapin paikalleen. Tai otan sen valmiiksi. Nyt se jää just ikävästi alapuolelle toi sokka. Tälleen niin kuin kuvausteknisesti vaikea, mutta mä tosiaan öljysin senkin valmiiksi. Nyt se on siitä yli ja sitten me laitetaan tänne sokka. Me saadaan se reunan yli, niin sitten me vaan painetaan toi. Noin, pulnaksi. Ja me voidaan varmistaa vielä pyöräyttämällä tuota sokkaa vähän. Et se on siellä. Kyllä se on siellä urassa. Katsotaan, että tiiviste tulee oikein päin. Nythän se tulee just väärinpäin. Näissähän on tämmönen huuli. Autossa on noin männänrenkaat, niitä on ihan mahdoton asentaa ilman männänrenkaiden puristajaa, mutta kun toi huuli rupeaa, niin siihen ei tarvitse pikkasen kynnel painaa, niin se menee sinne kyllä. Näin. Noin. Se on sitten niin kuin hänessä. Sitten ylempi tiiviste. Nämä istuu kyllä kivasti nämä tiivisteet ja nämä on tarpeeksi taipuvia. Näissä ei ole mitään riskiä rikkoutumiseen. Että täytyy sanoa kyllä, että on hyvät. Mä tässä kokeilin näitä ekan kerran näitä kierteitä. Tässä on 3 on hyvät, tossa on huonot kierteet. Eli tää ei oikein lähe. Sitten mä huomaan myös sen, että tää on irti. Tää kannenpultti. Ja sitten paitsi tää on vielä kaiken päälle vino. Eli mullahan oli tässä uudet pultit. Ja nyt mä kyllä itse asiassa teen niin vielä, että mä nappasen tosta irti ton kannenpultin. Se on pikkasen vino. Mä näen sen, että se kääntyy kieroon. Mä otan vähintään vaihan ton yhden, mutta ehkä mä vaihan sitten noin kaikki. Mä päädyin vaihtaa nyt ne kaikki, koska siellä oli 3 kieroa. Eli ne oli ehkä nyt hyvä vaihtaa ja ei ne ollut kyllä kunnolla siellä pohjassakaan. Eli nyt on uudet ja näille mä vedin nyt
8 newtonia vedän näille momentiksi. Se on niinku sopiva tämmöiselle M6. Kyllä se ehkä 10 uskaltaisi vetää, mutta se on hyvä. Tämä tuplamutteritekniikka on ainoa, millä tässä pystyy näitä kiristää. Kannenpulta ei saa yleisesti tuolla päässä, mutta ehkä nämä on niin pieniä. Niin autoissa, mä käytin näitä vanhoja muttereita muuten, niin 6 kolot tai jotain vastaavaa torksit tai näin, mutta tässä ei nyt ole, niin tuplamutteri toimii. Sitten me lyödään siihen vihdoin tää kaunis kansi. Näin. Nyt kun ne on suoria, kansi menee nätisti. Ja kuuluu hieno ääni. No, nyt me vaan kiristetään noin mutterit tuolta. Mä laitan sinne prikat. Sama 8 newtonia. Näille ja ristiinkiristys. Sitten me otetaan toi meidän tuulsi. Sitä ei tarvitse laittaa niin kireelle. Nyt me käännetään tää kyljelleen taas ja me aletaan laittaa tosta kytkimen puolta kiinni. Tämä ruotsalaisella kierteellä oleva kytkinkellon mutteri toi on 12 millinen. Eli silloin se pitäisi olla jopa niinkin paljon kuin 50 newtonia toi. 40 vähintään. Aloitetaan pienemmästä, aloitetaan 20. Maksattaakohan tää toiseen suuntaan? Nyt se on aika tiukalle ja mä otan. Oiskohan se nyt? Tässä se lukitusprikka nyt laitetaan sitten seuraavaksi. Eli eka ruuvarilla vähän käännetään noin reunat ja sitten pihdeillä sen jälkeen loput. Sitten olisi kytkin seuraavaksi. Kytkimen sisälle tai tonne pesään tulee neulalaakeri. Mulla on tässä uusi tietenkin. Nyt olisi vaan hölmöä olla tämmösiä vaihtamatta. Ja neulalaakerihan tulee tohon. Ja sen jälkeen tää kytkin pakka tulee siihen ja pitäisi istua suoraan siihen. No, mä olin viimeksi tähän niinku merkannut. Tässähän on simmejä kanssa. Tai siis mä olin nää niputtanut yhteen, mikä on aina järkevää, niin ei me kaikki puurot ja vellit sekaisin. Niin, tässä on nyt ensimmäisenä painelaakeri. Ja tottahan toki meillä on uusi painelaakeri. Ennen tota painelaakerin laittamista, niin tuohon väliin tulee tietenkin koppa. Eli tämä tulee tähän. Ja sitä varten meidän tiivistearsenaalista otetaan jälleen oikea tiiviste. Ja sitten mä laitan nämä kohdistustapit, mitä mä tossa joskus ihmettelinkin, että mitäs nämä oli. Mä en itse asiassa muistanut, ne tulee noihin.
tämä suoja tulee vielä tohon noin. Mä taidan ottaa itse sen verran vielä ulos, että mä saan sen lyötyä tuolta toiselta puolelta, niin mä teen jälkiä tohon. Me vedetään toi kansi kiinni. Tässäkin kannessa on yksi erikokoinen lyhyempi mutteri. Se lyhyempi tulee tonne. Tai pultteihan nämä on, eikä muttereita. Näille sama 8 newtonia on ihan sopiva kiristysmomentiksi. Eli sama kuin ollaan käytetty kaikkeen alumiiniin, koska nämä on samankokoisia. Noin. Nyt se alkaa olla hyvällä mallilla. Meillä on tää peruskore kasassa ja me voitaisiin laittaa vielä tuo vauhtipyörä ja magneetto sinne ja sitten vielä kytkimen painelaakeri paikalle, että saadaan tämän puolen koppa kiinni ja sitten muutama rensseli. Tässä välissä jälleen kerran tulikin osia ja täällä on nyt uusi tää Stefa, jonka mä rikoin. Niin nyt meillä on taas uusi Stefa, ei rikota tällä kertaa sitä. Esitellään myöhemmin, mutta toi mutteri tuli myöskin ohjaustankoon. Ja nyt tuli 30 millinen bensakorkki. Mähän tilasin aiemmin 40 millisen ja kiitos vaan joku videolla havaitsi jo sanomattakin kuvasta, että mä olin tilannut väärän korkin. Mutta ei ole ongelma, noi vaihtuu helposti. Mutta heitetään noin loput rensselit tuohon paikoilleen ja kasataan myös toi kaasari. Mä en kaasaria nyt käy uudestaan läpi, koska mä kävin sen siinä purkuvaiheessa, niin vedetään tässä nyt se pikana. Niin kattokaa sieltä vanhalta videolta, mitä osia siihen kuuluu, niin nyt lyödään se vaan kiinni. Saadaan tää paketti nippu. Tänne puolelle tulee nää kytkimen nää, miskä näitä nyt kutsutaan, kytkimenvetäjät, kutsutaan sillä nimellä. Näihin tulee vaijeri noihin väliin kiinni ja ne vetää näitä yhteen. Ja tohon tulee nyt se uusi, mulla on tuossa uusi, niin toi välijousi, joka palauttaa sen kytkimen aina, et se ei jää kantamaan, eli se tulee siihen. Sehän nyt ei hirveän hyvin pysy vielä, kun siinä ei sitä vaijeria, mutta mä laitan sen vasta myöhemmin. No, tässä meillä tulee nämä painelaakerin osat. Nämähän tulee tonne holeen tarkoitus tulla, että tää nostaa sitten kytkintä. Taas vielä auki, että saadaan tuo istumaan tonne. Noin. Eli ilman tuota jousta, niin perusperiaatehan on, että kun näitä puristaa yhteen, niin se nostaa tuota kytkintä. Ja tuohon me laitetaan rasvaa. Sitten kun siellä on rasvat, niin laakerin toinen puoli kiinni. Ja nyt me ruvetaan sitä arpoon näitä simmejä. Jotenkin musta tuntuu, että tässä on liikaa näitä simmejä. Ja niin kuin just tasas. Tähän magneettoon me vaihdetaan kondensaattori uusi. Mulla on nyt 2 eri kondensaattoria, josta toinen on tää ns. Lyhyempi malli ja toinen on tää pidempi malli, jossa on itse asiassa sanottu, että SM81. Mä taidan vaihtaa tämän pidemmän mallin, vaikka tässä on kyllä lyhyempi malli.
Nämä on juotettavia, eli me otetaan tuosta juotostyökaluja. Juotetaan tuo vanha pois ja sitten juotetaan tuo uusi tilalle. Tämän tulpanjohdon mä otan kyllä nyt pois. Laitan siihen uuden, tää on ihan jäätävä koppura. Ihan kivikova tästä. Niin se ei ole välttämättä enää ihan validi, niin laitetaan siihen uusi. Kondensaattorijuotto otetaan siis vanha juottaan pois siitä ensiksi ja sitten naputellaan toi ulos tuolta. No, mä lämmitän tuossa vähän reunaa ihan sen takia, että mä saan sitä laajenemaan, se mahtuu paremmin. Ja sitten se juotetaan sen jälkeen se uusi konkka siihen paikoilleen. Huomasin tuossa samalla, kun nämä johtimethan kulkee täällä alapuolella. Tämä harmaa johto, jonka mä otin jo tonne ylös, niin sehän on jäänyt tonne ilmeisesti ton magneeton väliin. Kun joku on joskus säätänyt kautta kiristänyt, toi on ihan poikki toi johto. Se on niin kuin näin poikki. Eli mä vaihan ton piuhan uuteen. Mulla ei ole nyt harmaata, mun täytyy tehdä mustasta ja merkkaa se, mutta vaihdetaan kyllä tää piuha. Ei tämmöstä voi käyttää. Siinä on puolet johtimista poikki. Mun täytyy nyt vaan laittaa siihen mustaa, mutta mun täytyy, koska täällä on toinen musta, niin mun täytyy merkkaa toi sitten toi samalla lailla kun sähkömiehet tekee, niin merkkaa sen toisen mustan sitten. Tosiaan. Sitten meidän olisi aika lyödä tänne magneeton puolelle kamat paikoilleen. Ensimmäisenä laitetaan nyt tuo uusi tiiviste, eikä rikota sitä nyt tällä kertaa. Se on ehkä helpompi laittaa näin päin. Se ei jää tohon terävään reunaan kiinni, mihin se just jäi. Pinnan tasalla. Menee siihen laakeriin kiinni sen kuuliäänestä. Sitten sitä magneeton laitto paikalle. Tulpan johtoa mulla ei nyt oo. Mä tosta tiivistesarjaa katellessani mä ihmettelin mikä tää on. Miten tää liittyy tiivistesarjaan. Mutta tämähän on itse asiassa uusi tommonen, miksikä nyt kutsutaan harjaksi. Se on toi puhdistaja, joka tulee tohon akselille. Niin miksei mä tosiaan vaihtaisi toihan on tommonen ihan linttaan mennyt. Niin tässähän tätä materiaalia on. Ei ollut kyllä mainittu Filmopon sarjassa, että tässä on tääkin mukana, mutta näköjään on aika täydellinen tiivistesarja kyllä. Katsotaan sen jälkeen toi katkojan kärki. Sitähän pitäisi säätää aina pari kertaa vuodessa. Tai kai vähintään kerran vuodessa. Ja katsotaan mikä toi kärkiväli on. Ja jotta me pystytään säätämään toi, nyt tuolla on muuten uusi toi harja, mutta jotta me pystytään säätämään toi, niin meidän täytyy laittaa tää ihan paikoilleen. Ja tuohan tulee toi piuha läpi tosta reiästä. Ja tää tulee näin päin kokonaisuudessaan. Ja nyt on sitten tärkeä katsoa, ettei käy niin kuin oli käynyt viimeksi, eli että noi piuhat jää tonne väliin. Nyt ne ei ole siellä. Ja sitten me lyödään tosta piuhat läpi tuolta kumitutista. Tällähän me säädetään se ennakko sitten myöhemmin, mutta laitetaan sinne ruuvit kiinni. Sitten olisi vauhtipyörä.
Tuolla on tuo vauhtipyörän kiila. Tuossa ei ole mitenkään täydellisen kuntoinen se, mutta mä uskon, että se pitää. Se on taas hirveän tärkeä sitten tuossa ennakon säädössä, että se pysyy siinä kohdassa, missä se oli. Ja toi katkojan kärkivärihän säädetään avaamalla tota ruuvia ja työntämällä tonne päin. Ja toi pitää olla 035-045 milliä. Taisi olla 7 Soliferin, jossa oli kuitenkin sama tomos ohjeessa, niin se oli 035. Mutta ehkä se 035-040 on se, mihin me tähdätään. Ja sitten laitetaan siihen toi laippamutteri. Kyllä se pysyy nyt. Eli nyt me ensiksi käännetään tuon kärkivälin säätöön kohtaan, missä se on isoimmillaan. Sitten me mitataan paljon se on. Ja jos lähdetään nyt siitä, että se 035 pitäisi saada sinne ainakin mahtumaan. Mahtuu. Katsotaan meneekö 04. Testataan vielä 045. Ei ole kaukana. Ei mene. Ainakaan tässä asennossa. Katsotaan vielä toinen. Tossa menee 045. Kanittaa tää kone. Onko se kuullut meidän tuo kondensaattori, joka ottaa kiinni? Kyllä, se tossa kohtaa se ottaa kiinni. Täytyy pikkasen laskea sitä. 045. Näyttäisi löytyvä. Eli ihan pikkasen me säädetään sitä tiukemmalle. No niin, nyt se on säädetty tiukemmalle. Ja meillä menee 04 just ja just. Mutta ei 045. 035 040 on mun ohjeistus siihen. Me kiristetään vielä toi mutteri. Nyt oikeastaan me voidaan laittaa tästä loput rensselit paikalle, eli sieltähän puuttuu öljytikku. Hän tulee sinne. Sitten meillä on uusi proppu. Tulee tuonne taakse. Ja sitten me lisätään vielä se tulpanjohto, mutta katsotaan noin sähköt sitten, kun me aletaan kytkeä nyt valoja ja sen tyyppisiä. Ne siinä paikallaan sitten. Tähän tulee suojakuori myöskin sitten vielä. Ja tulpan johto tulee sitten, kun saan sen tulpan johdon. Mitäs meillä on vielä? Ratas puuttuu vielä edestä. Mehän siis säädetään sitten toi sytytys vielä kokonaisuudessaan. Eli tää on niin 360 astetta, eli milli per kierros. Milli per aste siis on tän niin kuin kehä, eli sen pystyy laskemaan tästä kehältä. Eli yläkuolon kohtaan mäntä ja sitten 2 milliä ennen ennakko. Se on niin kuin aika mun mielestä helppo se säätö. Monet sanoo, että sillä ei ole mitään vaikutusta, mutta kyllähän sillä ennakolla on, tai ainakin pitäisi olla, suurikin merkitys siihen käyntiin. Ja sitten kolmantenahan tässä säädetään vielä tulpan kärkiväli, joka on 0,5 näissä ollut alun perin. Ja heti jos viritetään, nythän puhutaan vakio-osista, niin siitähän nämä kaikki arvot, niin nämähän ei enää päde, vaan ne on vakiolla. Sitten me laitetaan tuo uusi ratas, joka on siis vakioratas. Uusi lukkoprikka. Ja mutteri.
Ne on siinä. Mä kiristän nämä kaikki vielä sitten. Ja sittenhän tähän tulee komeilemaan viimeisenä, niin tulee tämä koppa. Kyllä siitä hieno tulee. Ja sitten tähän tulee polkimet vielä. Vaihdepoliin ja käynnistyspoliin. Laitetaan ne tossa paikallaan. Ja tännehän tulee sisälle se jousi, joka mulla on jossain. Sieltä löytyi jousi. Entisöidys sekin, otetaan nuo pultit pois. Sitten hetki mietitään, miten päin tää tulee tänne. Se tuli näin. Eli tuohon tulee sitten toi käynnistyspoli. Vedään tää nyt sitten niinku paikoilleen. Eli tuossa käynnistyspolkimessahan on toinen tappi, joka on nimenomaan tehty tohon, että se menee sinne. Näin. Sitten voidaan lyödä toi kiinni. Semmonen. Nyt siinä on enää nämä ulkoiset rensselit ja semmoiset koristeet siihen, mutta laitetaan ne sitten, kun tää on paikallaan tää moottori kokonaan. No, sehän on kaunisko sika pienenä. Eli kyllä sitä kelpaa nyt katella verrattuna siihen, mitä se oli se romukasa sekä ulkoisesti että sisäisesti aiemmin. Pientä säätöä vielä ja mä en nyt tosiaan tätä kaastaria näyttänyt tässä kauheasti, koska tässä kun tätä nyt laittaa sitten, vaikka tää on puhdistettu, niin onhan tää tämmönen tummaksi hapettunut, niin eihän tää nyt oikein tähän kokoonpanoon sovi, joka tarkoittaa, että mun puhallan tämänkin saadaan siitä hieno kiiltävä ja sellainen, sehän ei tämmönen tummansininen hapettunut alun perinkään ollut. Niin tehdään siitä vielä hieno. Tästä moottorista tää oli nyt ehkä vähän silleen tylsä video ja varmasti monet nukahti aika aikaisessa vaiheessa. Mutta mä nyt näin tän sillä lailla, että moottori oli sinänsä järkevä käydä tarkkaa läpi. Että jos joku haluaa käyttää tätä sitten niinku oppimismateriaalina tai tukena siihen, kun itse tekee tällaista, niin silloin kun ne käydään tarkasti läpi, niin siitä on paljon enemmän hyötyä. Mitä on tulossa sitten seuraavaksi? No, sen voi kertoa, että seuraava on mielenkiintoisempi. Siinä ei ole ehkä tämmöisiä teknisiä detskuja pyöri niin paljon, vaan sieltä on tullut osia maalauksesta ja mä oon myös maalannut ne kunnostettavat osat, niin niitä me katsotaan ensi kerralla. Siinä on vielä entisöitävissä osissa, vilahtikin varmaan jo tossa noi vanteet ja uudet pinnat, ja sieltä täytyy ne keskiöt entisöidä vielä. Ja sitten on etupumput, ne puretaan seuraavalla kerralla. Ja tosiaan katsotaan niitä entisöityjä ja maalattuja osia, ja sitten seuraavaksi ne pultataan vaan sitten kiinni. Alkaa loppu häämöttää. Tässä vielä pieni tiiseri ensi kerrasta. No, siihen nyt tuli näköjään jotain häiriöitä tuohon kuvaan. Mutta ei se mitään. Katsotaan niitä ensi kerralla, niin mä uskon, että kameraongelmakin saadaan siihen mennessä ratkaistua. Palataan silloin. Moi!